tänään me laitetaan kukkia meidän ulkopuolet, koska se näyttää aika oudolta, kun siinä on vaan keltaista. Haluaisitteko te tekee muuta, herrat ja naiset? Tapoita vaan, mä en tiedä. Ei mitään vastausta. Mä menen etsimään rautaa. Tälle Koska me tarttutaan siellä lampea pikkusen rautaa. Jos te olette meidän kunnon, jotka seuraa kaikkea meidän videot, please hit the thumbs up. Onkohan ne sanotaan? Painatkaa sitten. Niillä on kaksi tykkäystä ja yksi tilaus. Voiko tämän kisän lopussa voidaanko me saada 2000 tykkäystä? tälle videolle? Niin, ja muille. Mä tarttan sen. Eikö se aika kaukana? Mä tarttan sen. Tässä alkaisi olla kaikki tästä videossa. Nähdään seuraavassa videossa. Videossa uudelleen. Hei hei!